she lives there. What is the, can you actually talk to me about what the commentary is saying? He's just going through the statistical times, and then he's clearly, he has the best time, I think. Last year's Finnish champion. Ja sitten Sunday Adelei, Nigeria. Hänelläkin ennätys alle 47 sekunnin. Ja näiden kolmen lisäksi kannattaa ilman muuta poimia myöskin radan 3 Irlannin Gordon Kennedy, joka on tällä kaudella juossut aivan 47 sekunnin tuntumaan. Tämähän on ollut aikamoinen murheenkryyni tämä matka suomalaisessa yleisurheilussa. Ja tällä kaudella, ainakin Jarmo Mäkelän sanojen mukaan, olisi pitkästä aikaa odotettavissa sitten parannusta. Eli harjoittelukausi on sujunut hyvin ja lähdettäisiin hakemaan sitten tuloksia, jotka nyt minimissäänkin alkavat sitten sillä 46 alkoisella numerolla. Ja Visa Hongisto, joka tässä nyt on sitten vertailun pohjana, juoksi 47.02. Visahan on hyvin samantyyppisessä uraputkessa melkein kuin Ruotsin Johan Wisman, eli Johankin aloitti 200 metrin juoksijana, on pikkuhiljaa muutaman vuoden sisällä siirtynyt 400 metrin juoksijaksi, ja Visalla taas 200 metrin matka on tietysti edelleenkin päämatka. Sillä haetaan sitä nopeutta ja todella kovaa tuntumaa vielä, mihin Visa sillä matkalla pääsee. Jouni Haatainen, Jyväskylän kenttäurheilijat, Matti Välimäki, Noormarkkunen Nopsa, Gordon Kennedy Irlantiin, Nathaniel McKinney Bahamaa, Juhani Mikkola Hämeenlinna Tarmo, expecting him to win. Nigeria, Ilari Porkka, HKV, Tommi Poussu, Noormarkkunen Nopsa. We have different plans for you, my sir. We knew better. You're my commentator now when he starts yappering on. Ja sitten seuraillaan lähinnä millä tavalla radat 3, 4 ja 6 kiihdyttävät ainakin Bahaman. McKinney aloittaa rennosti ja vetää ensimmäisen satasen aikana jo kevyesti siinä Mikkola kiinni ja menee takasuoralla täysin omaa vauhtiaan. Muut eivät ole, voisiko sanoa, lähimaillakaan Bahaman miehen menossaan sen verran kovaa sykettä, että hän on 200 metrin juoksun jälkeen täysin ylivoimaisessa johdossa. 45-68 tilastoaikakin kertoo siitä, että kovasta tekijästä on kysymys. Nyt alkaa Irlannin Gordon Kennedy nousta radalla 3. Eli irlantilainen jakanut voimansa mukavan oloisesti ja tulee haastamaan siihen sitten McKinney ja loppusuora kamppailussa. Mikkola parhaana suomalaisena tässä vaiheessa ja Kennedy taitaa pyyhkäistä sieltä koko homman voittoon. Tulee lopun sillä tavalla, että menee kuin meneekin voittoon. Kennedy voittaa McKinney kakkosena. Ja sitten sieltä tulee radan 6 Sunday Adelei kilpailussa kolmanneksi. Gordon Kennedy on kilpailun voittaja ja 46-83 näyttää epävirallinen kello tällä hetkellä ja se korjautuu aikaan 46-81. Kennedy juoksee tässä kauden parhaansa ja juoksee myöskin vajaan 40 päähän omasta ennätyksestään. Irlantilainen hyvä vauhdinjako hänellä tässä kilpailussa. 250 jälkeen alkoi hyvä loppunousu ja se riitti voittoon. Gordon Kennedy Irlanti voittaja, Nathaniel McKinney Bahama kakkonen, Sunday Adelei Nigeria kolmas. Go Kennedy!